hyvin matalan kynnyksen kuoro, ei ole minkäänlaisia pääsykokeita tai laulukokeita. Ei tarvitse edes luottajasta lukea, kun meidän kuoronjohtajamme tekee aina nauhoitukset kaikista temmoista. Joten tervetuloa kaikille, vaikka ei olisi minkäänlaista kuorokokemusta entuudestaan. Me ollaan amatöörejä kaikki, ja amatöörejä, kuten ehkä tiedätte, tulee latinan sanasta amare, rakastaa, ja me esiintymään tuolla ainoa rakkaudesta laulu. Toivotaan, että rakkaus värittyy tämän illan aikana meidän laulun myötä myös teidän sydämiin. Ja me siirrytään nyt laulamaan Gustav Nordqvistin Julius Strålande Jul sekä Sibeliuksen